Eija Terhen. Mikä on saanut sut lähtemään politiikkaan mukaan ja nyt näihin kunnallisvaaleihin? Lähdin alkujaan politiikkaan sen takia mukaan, että ajattelin, että haluan vaikuttaa asioihin ja pyrkiä itse vaikuttamaan asioihin, eikä vaan marmattaa niistä. Ja mitä taas tulee kunnallisvaaleihin tavoitteenani, niin haluan vaikuttaa siihen, että kaikilla meillä olisi turvallinen koti ja viihtyisä koti, jossa olisi hyvä olla ja asua. Ja sitten kun se ei ole enää mahdollista, niin sitten olisi mahdollisimman kodinomainen paikka, jossa olla, viettää elämänsä loppuvuodet. Ja sitten vielä lisäksi se, että tähän turvalliseen kotiin liittyy myös, että se ympäristö, jossa koti on turvallinen. Sitten voisin kysyä vielä sellaista, että äänestäjiä varmaan kiinnostaa tietää, että mitä harrastat vapaa-aikana? No, harrastan vapaa-aikana tätä järjestötoimintaa, olen mukana Vuosaaren kokoomuksessa puheenjohtajana nyt 3. kautta. Lisäksi olen Helsingin kokoomuksen piirihallituksen jäsen ja HKL-johtokunnan jäsen. Näiden lisäksi jää töiden jälkeen vielä aikaa ulkoiluun ja lukemiseen. Siinä nyt ehkä ne tärkeimmät. Ja sitten tietenkin vielä yksi intohimo on karaoke. Joo, mä en pyydä sua nyt laulaa karaoke, mutta otetaan vaikka erikseen se karaoke. No joo, ihan hyvä, kun tässä sen verran vielä mä olisin kysynyt sit vielä niin, että mitä sä teet muuten ammatiksessa? Mä olen tämmöisen elektronisen maksamisen yrityksessä, joka on kansainvälinen, niin toimin siellä johtajana talouden, hallinnon ja logistiikan alalla. Hyvä, kiitoksia Eija Terhen. Kiitos haastattelusta. Hei niin, sanotaan vielä sun numero. Numeroni on 262. Joo, kiitos. Kiitos.